Nyt on pian talitiaisten poikasten pesältä lähtöaika ja tämä ruokkimistahti on aika kiivas ja välillä tuolta pesästä näkyy sitten pientä nokkaa. Ja veikkaisin, että kotulähtö on parin päivän sisällä tästä. Ilma on vähän viiliä, 11 astetta nyt on lämmintä ja keskipäivä. Mutta kyllä pesintä on kuitenkin mennyt ihan mukavasti tähän saakka. Nyt on taas ruokinnan aika ja sieltähän sitä tulee sapuskaa. Suuhun täytyy laittaa. Välillä pesästä otetaan roskia pois. Noin.